No niin. Tässä näytetään kuinka alkutilannetta katsotaan. Elikkä tässä toisen selaimen näytö tuolta piiloon. Niin alkutila-sivun tämän näköinen, siinä on tämä sama taulukko, mikä on kaikissa muissakin. Nähdään tässä, että on järjestetty AP-salkku ekana. Siihen on pantu 100 000 vuonna 2022 toukokuun 4. päivä. Se on tässä näkyy. Ja sitten on nostettu kuuteen nimistä yritystä, 267,200 kappaletta ja yksikköhinta on ollut 81,66. Ja siinä on tämmöinen summa minun rahaa. Saldo tilillä on nyt tällä hetkellä tämmöistä. Ja samalla lailla näkee nämä kaikki muutkin ostokset. Mennään seuraavalle sivulle. Niin tässä näkyy, että Sampo on saanut osinkoa. Sammolle on maksettu osinkoa 430,52 €. Ja se on saldo on silloin tämä 431, kun se on tuossa yllä ollut nollassa. Ja niin edelleen. Täältä voit laittaa OP long-salkun esimerkiksi. Tämä on sellainen markkinaneutraali salkku, mikä on meillä. Siinä on nostettu, taas vähän enemmän, että rikkaaksi ei näy siellä long nyt. Se voi laittaa tänne itse asiassa. Se on parempi sortaa tämän mukaan. OP long. Niin tässä on ostettu ekana Nestettä, Nordea ja salkku on mennyt miinukselle. Sitten siinä on myyty lyhyeksi samana päivänä indeksiä. Samalla summalla niin se on -1, vaan pyöristysero. Ja Wärtsiltä on saatu osinkoa. Ton verran saldo on sitten toi. Täällä on sitten muitakin osinkoja tullut. Täällä on luotettu ja summa on tää. Tässä on saldon kehitys. Se, että tässä ei ole lyhyeksi myynnissä tullut osinkoa, koska toi OMXH Cap GI-indeksi on sisältää indeksit, osinkot. Ja näin edelleen näet kaikkien osakkeiden niin osingot, salkun saldon, ostot ja myös myynnit. Katsotaan myynnit. Tää rikkaaksi salkussa on tapahtunut myyntiä. Eikä tuossa on ekana pantu 100 000, niin kuin on puhuttu. Toukokuun 5.19. Se on kyllä 20 pitäisi olla. Se on näköjään väärä tuo vuosiluku tuossa makoriaassa. Ja niin edelleen, sillä ei käytännössä mitään väliä, koska siinä ei ole mitään tapahtumia tässä välissä. Ensimmäinen osto on tullut tuohon aikaan, se on 10 000 yhdellä eurolla ostettu Kempoweriin ja niin edelleen. Katsotaan, kun mennään toiselle sivulle tässä. Täällä on myyty. Eli tässä on myyty Nightingale Healthia. Siitä on tullut 4.595 €. Se on noin monta kappaletta myyty itse salkku. On myyty tyhjäksi. Mutta tässä on tässä määrä sivulla. Taisikin määrä, mutta tässä on myyty nyt kaikki mitä on ollut. Niin on saanut tuon verran rahana ja saldo on sitten muuttunut. Ja niin edelleen. Näin tämä voi käyttää ja tätä voi sorttaa eri tavalla. Voi päiväysten mukaan sorttailla. Voi saldon mukaan. Esimerkiksi täällä on mennyt -32 € tullut saldo. Se on mennyt tappiolle tämä miinusmerkkisesti toi rikkaaksi saldo. Lähinnä pyöristysvirheiden takia.
Ohjelmallisesti ei ole pyöritty virheitä, mutta on syötetty semmoista luvut, että on mennyt miinukselle. Ja niin edelleen.